Jaska kolmonen kulki sitten jo niin kuin pitää, pohjat sinne. No joo, se lähti vähän tulee, mutta tää oli haastava taas. Pito vaihtelee ihan sairaasti, että tuo alun isommalla tiellä niin ei meinannut pitää. Täällä taas piti ja kinkkisiä kurveja, mutta onneksi tultiin läpi. Miten muuten, miltä on tuntunut avata tällä kertaa tietä? Taitaa olla kuitenkin, että hyvä jää löytyy. Joo, hyvä, vähän liiankin hyvä jää. Että ei siinä mitään. Piikki ei tahdo välillä noissa kovassa jäässä purra nyt, mutta ei mitään, ihan ok muuten.